Pariisi valmistautuu ilmastoneuvotteluihin. Joulukuussa päätetään kattavasta ilmastosopimuksesta, jotta ilmastonmuutosta saataisiin hillittyä määrätietoisemmin ja kunnianhimoisemmin. Jopa lähes 200 maata on antanut jo lupauksensa osallistua ilmastotalkoisiin. Me voimme MTK:ssa todeta, että olemme osa ratkaisua. Kun me laitamme maan kasvamaan metsissä ja pelloillamme, meidän kasvimme sitovat ilmakehästä hiilidioksidia. Ja nimenomaan tämä hiilidioksidi on se kasvihuonekaasu, joka lämmittää vaarallisesti ilmastoamme. Jopa niin paljon, että ilmaston keskilämpötila on nousemassa yli 2 asteen. Täällä Pohjolassa se tarkoittaa 3 ja 4 astetta. Ja tämä ei ole hyväksi, ei täällä Suomessakaan, joskin tietenkin kasvun voimaa tätä myötä lämmön lisääntyessä saattaa tulla, mutta se tuo tullessaan paljon haasteita, kuten tulvia, kasvitauteja ja tuholaisia. Eli kyllä meidänkin kannattaa ottaa vastuumme, ja totta kai meidän tarvitseekin ottaa vastuumme, kun ajattelemme tilannetta maailmanlaajuisesti, mutta myös ihan meidän omistakin lähtökohdistaan suomalaisen tulee kantaa vastuunsa ilmastonmuutoksen ehkäisemisessä, ja maa- ja metsätalous on hyvä nähdä tässä keskeisenä ratkaisijana. Pariisin luonnostekstiä supistellaan parhaillaan. Tarkoituksena on todella saada sellainen sopimus, jonka kaikki osapuolet voivat allekirjoittaa. Ja herkät aiheet ovat jäämässä niin sanotun kolmoskoriin, joita kuitenkin näitä aiheita prosessoidaan jälkeenpäin, mutta päätöksiä joulukuussa ei varmasti näistä tehdä suoranaisesti. Ja vaikka siellä on viittauksia ruokaturvaan ja maan käyttöön tässä perustekstissäkin, niin on varsin todennäköistä, että näitä, etenkään maan käyttöä, ylipäätään ei näy tässä varsinaisessa tekstiosuudessa. Mutta toisaalta me kyllä näemme sen, että ei tämä maankäyttösektori mihinkään tästä unohdu, vaan nimenomaan Pariisin sopimuksen jälkeen sitten alamme työstämään tätä puolta laajemmin ja etenkin EU:ssa. Koska nyt nähdään näin, että vanhassa sopimuksessa ja raportoinnissa on näitä laskentasääntöjä YK-tasolla, mutta tässä uudessa sopimuksessa tuskin yhtä kattavat ja monipuoliset laskentasäännöt tulevat enää kyseeseen. Ja tämä tarkoittaa, että vetovastuun ottaa varmastikin EU, haluaa näyttää tietä, miten maankäyttösektorin kanssa toimitaan, kun päästöjä hillitään. Ja sitä kautta tässä on nimenomaan Suomelle nyt sauma EU-maana näyttää, että kun biomassaa kasvatetaan kestävällä tavalla, se toimii tämän kasvihuonekaasun eli hiilidioksidin nieluna ja sitojana, ja sitä kautta pystyy vähentämään näitä hiilidioksidin vaikutuksia siellä ilmakehässä. Eli me siirrämme sitä ilmakehän hiiltä meidän biomassaan ja tätä kautta hillitsemme ilmastonmuutosta. Ja tässä yhteydessä meidän pitää muistaa nämä sopeutustoimet, eli jotta se maa sitten pysyy tuottavana, niin meidän pitää pitää tämä maa ilmavana, mikä tarkoittaa tulvasuojelua, koska sadanta tulee meillä lisääntymään. Sen näkee nyt jo, ja meillä ei ole talvella enää routaa, jolloin sitä valuntaa on, eli meidän täytyy huolehtia peruskuivatuksesta todella paljon paremmin kuin mitä se on tänä päivänä. Tämä on sitä sopeutumista, myös kasvijalostus ja kasvinsuojeluasiat kuuluvat tähän, jotta me saamme pitää tämän hiilinielun ja hiilen sidonnan potentiaalin Suomessa yllä. Sillä vettähän meillä riittää, meillä on rikkaat luonnonvarat siihen, eli me saadaan kyllä maa kasvamaan. Ja tämä on se Suomen asia, jota kannattaa pitää yllä, eli maa- ja metsätalous, sen tuottajien tekemä työ, jolla kasvit saadaan kasvamaan ja sitomaan hiiltä, niin se on se meidän asia, keskeinen ratkaisija, joka tässä ilmastonmuutoksen lämpenemisessä voidaan todeta. Eli MTK tähdentää, että ilmastonmuutoksen torjunnassa kasvavalla maalla, metsissä ja pellolla
on ratkaiseva asema, koska kasvi sitoo fotosynteesissään tätä hiilidioksidia ilmakehästä ja varastoi sitä sinne biomassaan. Ja tämä on tärkeä asia huomata, että meillä riittää näitä raaka-aineita, näitä biomassoja käytettäväksi. Ja kun me käytämme sitä biomassaa, me ylläpidämme myös näitä nieluja. Meillä on varsin hyvä tutkimustulosta siitä, että meillä kyllä hakkuumahdollisuuksia riittää ja biomassaa voimme käyttää ja samalla ylläpitää tätä nielua. Meillä on myös tutkimustuloksia siitä, että kun maa pidetään hyvässä kasvussa, kasvillisuutta uudistetaan, niin tämä hiilinielu pysyy parhaimmillaan. Eli ei niin, että kasvillisuuden annetaan vanheta, vaan siten, että käytämme sitä biomassaa, ruokaan, lämpöön, raaka-aineisiin ja laitamme sitten sinne uutta metsää ja uutta kylvöstä ja sillä tavalla se sadon korjuu voidaan kestävästi toteuttaa ja me voimme hyödyntää tämän raaka-aineen ihan kestävällä tavalla ja samalla kuitenkin ylläpitää tätä hiilidioksidin sidontaa sieltä ilmakehästä. Tuottava maa sitoo hiilidioksidia kuivamassaansa noin 5 tonnia hehtaarilta. Jos ajatellaan tätä kuivamassaa, mitä maa kasvaa, niin metsissä kuin pelloilla me voimme näin ajatella. Ja tämä on varsin hyvä luku Suomen oloissa, koska meillä on todella tämä vesi, josta voimme ponnistaa tätä kasvuvoimaa. Ja meillä riittää sitten myös paljon tätä kasvavaa, tuottavaa metsäpinta-alaa ja myös pellot saamme kyllä kasvuun. Ja siinä mielessä nämä laskentasäännöt ovat aivan todella tärkeät, että menemme riittävän syvälle. Jos jäämme vain pintamaahan, niin voimme sanoa, että maaperässä on hiiltä suunnilleen saman verran kuin ilmakehässä. Mutta jos menemme metrin syvyyteen, niin siellä on 3 kertaa enemmän hiiltä kuin ilmakehässä. Eli kun me käytämme raaka-aineita, biomassoja meidän ruokaamme ja lämpöömme, materiaalin ylipäätään rakennuksiin, niin se hiili, joka sitten sadonkorjussa viedään pois, ja me käytämme, kuluttajat käytämme ja meidän käyttämme päästään niitä kaasuja sinne ilmakehään, niin kun otetaan aikajännettä, niin me voimme sitten ajatella näin, että ne kaasut kyllä tulee sidotuksi takaisin. Esimerkiksi metaani. Se hajoaa ilmakehässä hiilidioksidiksi ja vedeksi noin 12 vuoden aikana. Eli se lehmän ruoansulatuksen päästämä metaani, se on 12 vuoden perästä sitten siellä ilmakehästä otettavissa takaisin siihen ruohoon, jonka se lehmä märehtiä taas syö. Eli meidän pitää oppia tämä hiilenkierto ja aikajänne, aikaperspektiivi ja saada siten tämä maa- ja metsätalous sinne mukaan ilmastotalkoisiin, sen tuotanto nähdään positiivisena ja sillä lailla me lunastamme tätä meidän ilmastovastuuta ja olemme kaikki yhdessä rintamassa tekemässä tätä ilmastotyötä. Tässä on kuluttajat tukevat tätä, että käyttävät biopohjaisia uusiutuvia materiaaleja ja me tuottajat lupaamme sitten tuottaa kestävästi ja mahdollisimman vähin kasvihuonekaasupäästöin. Eli yhteenvetona MTK esittää, että kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisessä ilmastopolitiikan on kannustettava läpileikkaavasti uusiutuvien materiaalien ja energialähteiden käyttöön. On huomioitava kasvillisuuden hiilinielut biologisin perustein, niin pelloilla kuin metsissä. Esitämme, että on luotava joustoa ruoantuotannon turvaamiseksi. On tarkasteltava kestävää luonnonvarojen käyttöä pitkällä aikajänteellä, luonnon omalla aikasyklillä. Ja on mahdollistettava riittävät edellytykset biomassan tuotannon optimoimiseksi
Ja tässä nimenomaan peruskuivatuksella on Suomen oloissa suuri merkitys. Kasvavilla metsillämme ja pelloillamme me sidomme hiilidioksidia, säilemme sitä maaperämme ja sillä tavalla olemme vahva tekijä ilmastonmuutoksen hillinnässä ja kasvihuonekaasupäästöjen vähentämisessä.